Sivin kämpällä kautta autiotuvalla, niin mä voin sanoa ihan suoraan, niin Johan oli niin paska sauna, en ole ikinä näin paskassa saunassa käynyt, mikä tää on. En tiedä millä vitun verukkeella tääkin sauna olisi pitänyt lämmittää, niin tuntuu siltä, että olisi varmaan pitänyt samalla lailla lämmittää kuin savusauna. Olisi pitänyt 5-6 tuntia lämmittää ja tuo ei tosiaan pystynyt polttamaan puuta ollenkaan samaan aikaan kuin sauno. Tuli häkä niin helvetisti sisälle, kun se on yhteydessä tosiaan tuohon hormiin. Tämä pitää olla silloin kiinni, kun sä lämmität tuota saunaa. Se pystyy tosiaan pitämään tuo tulta ollenkaan tuo samaan aikaan kuin sä saunot. Sitten kun sä tuut saunaan, niin tää saatanan tuhkaluukku, vai mikä vittu nyt luuleekin olevansa, pitää aukasta, niin täällä oli pari tuntia tosiaan lämmitin tätä näin. Täällä oli semmoitteet löydyt justisassa ja semmoitteet niinku neitimäisen hien päälle. Enkä ole eläessäni tämmöistä saatanan kiuasta nähnyt tai jostain peltitynnyristä tehtyä. Tää on tosiaan varmaan sen saman tyylinen kuin savusauna, että pitää lämmittää niin saatanan kauan. Ja sitten kun sitä on lämmitetty niin saatanan kauan, niin kivet on lämminnyt ja sitten tullaan saunaan. Ja eikä saa yhtään olla tuo niinku puut eikä mitään hiilosta. Muuten se pukkaa häkää niin helvetin, kun sä aukaset ton luukun tosta noin. Niin kun se häkä menee tosta suoraan tonne hormiin. Ei täällä pysty olemaan samaan aikaan, kun sä niin kun tuo, jos tuo joku liekki. Että tosiaan jouduttiin lämmittää näillä kattiloilla. Täällä on niinku vettä. Että saatiin näin sen verran lämpöistä tota vettä, että pystyttiin niinku peseen itsemme täällä näin. Kun kaivusta haettiin tota vettä, ei sillä kaivokirjalla voinut verkkikä pestä, se oli niin perkeleen kylmää. Mä ajattelin, että olisin mennyt vielä tänään tuonne saunaan, mutta en saatana me. Joutuisi lämmittää sen ainakin sen 4-5 tuntia. Kun tänne päin pystyisi tulemaan niin kuin saunaa. Vähintään 4-5 tuntia oikein koko ajan lyödä pökköä pesään. Ja mä saatana kannoon puita niin perkeleesti tänne näin. Sillä verukkeella, että mä ajattelin tämän saunan täällä niin kuin koko satan niin kauan aamuun asti, mutta ei tässä saunassa kyllä pysty saunoon. Ainoa silloin tietysti pystyy saunoon, jos lämmität eka sitä saunaa sen 5-6 tuntia ennemmin kuin tuut tonne noin. Niin. Sittenhän siellä tietysti riittää löylyä. No, mutta onneksi mulla on tuo mökissä lämmi. Tuo mökki on oikeasti lämpöisempi kuin tuo satanan sauna. Kaveri lähti justiinsa tuosta kotosalle ja mä oon Teuvalla nyt tällä hetkellä ja kaveri tuli tuosta, en muista paikkakuntaa, mutta Pohjanmaalta kumminkin. Saunuttiin sen kanssa täällä näin ja syötiin makkaraa ja otettiin muutama pisse tuossa noin. 40 kilsan päästä tuli kaveri ja mä lyön tuosta tuonne tupaan. Hetken päästä lisää pökköä pesää ja tuun istuskeleen tohon ja ottaan pisseä tohon noin. Ei tässä nyt saatana saunankaan enää pääse. Kumminkin sen verran, että pystyy peseen itteensä ja huomenna olisi tarkoitus lähteä, jos nyt menee kaikki asiat putkeen ja saa koirat hoitoon. Lupaudun tulen keskiviikkona niin kuin huomenna kotioon, mutta jos saa lisäaikaa, niin olisi ajatus käydä tuo Vaasan suunnalla. Se olisi myös paljon autiotupia, mitä pitäisi käydä katsomassa. Mutta tällaista tällä kertaa.